Tämä mies on juossut 100 kilometriä, siitä menee täydet kreditit hänelle. Ei mikään tuleville edes, polville. Eikä mikään edes piilokamera. Ei. Tänä vuonna se on yksittäiselle suunnitelman edustajalle ja suunnitelmalle siten, se onnistuu. Se on hienot 100-vuotisjuhlakilpailut ja melkoinen luonnonvaraisuus. Pienellä stipendillä tehdään Suomesta vappuvalmistaa. Ei meillä voimavarat ole mikään mahtavat. Joo. Joka tapauksessa tämmöinen pieni. Onneksi on. Kiitos. Meillä on kiertänyt sellaisia Mä näin kerran teidät siellä, mutta te olette niin eri katsomuskato, kun mä istun aina siinä. Niin. Päivää, mami. Sinua on odotettu. Nyt voidaan aloittaa. Hyvä juttu, hyvä juttu. Päivää, Salmi. Päivää. Kylmät kädet. No joo, mutta kuuma on muuten kun kävelin. Terve. Tjenare. ainoa sitten tuo valkea. Satavuotisjuhlaa. Ja todella miellyttävää nähdä, että olette tulleet nämä lukuisesti tänne paikalle. Tosiaan kyseessä on 100-vuotisjuhla ja harvinainen tilaisuus jo sellaisena. Seuraava 100-vuotisjuhla on todellakin vasta 100 vuoden päästä. Paikkanahan on tämä perinteinen seuratalo, seuraintalo tai meille järvenpääläisille monelle tuttuna tullut Seurikseda. Tämä talo toistuu tässä tilaisuudessa myöhemminkin, erityisesti tuossa historiikin aikana. Meidän ohjelmamme on hyvin perinteinen. Pitkä ja yhteinen historia Tuusulan kunnan asemakylän eli Järvenpään kanssa. Paikkakunnan urheilutoiminta tapahtui pitkään paljolti Palon puitteissa ja seuran merkitys järvenpääläisiä yhdistävänä tekijänä on ollut huomattava. Palon historiavaiheista näemme ja kuulemme lisää tämän juhlan lopussa esitettävästä videoesityksestä. 100 vuotta sitten perinteikkääksi urheilun yleisseuraksi. Erinäisten vaiheiden jälkeen siitä on tullut suunnistuksen erikoisseura ja suunnistuksessa se on yltänyt jopa Jukolan viestin voittoon vuonna 1978. Tähän Järvenpään Palon pääasiaan suunnistukseen. Olin nuorena innokas partiolainen ja muistan, että siellä suoritin suunnistusmerkit ja näin ollen ehkä todistettavasti osaan suunnistaa. Tiilikainen ja Paavo Noponen selostivat Kalevan kisoja kesällä tai SM-hiihtoja talvella. Seuranimet Kuusamo Eräveikot, Sonkajärven Pahka, Miehikkälän Vilkas tai Lapua Virkiä saivat tarttumaan Suomen karttaan ja selvittämään kotipaikan sijaan.
Luulen, että Järvenpään sijainti ja sen Palo-niminen seura tuli ensi kerran tietoisuuteeni tällä tavalla. Historiikki, ehkä 3 tunnin historiikki vielä onnistuu aika mukavasti. Mutta nyt tällä kertaa meillä on tuloksena 0,5 tunnin historiikki ja siinä on jouduttu tekemään aika lailla valintoja. Asemakylässä urheiltiin paikallisen palokunnan puitteissa. Urheilupaikkojen virkaa toimittivat tiet, polut ja pihat. Juoksupaikka sijaitsi nykyisen kävelykadun tienoilla keskellä kylää ja hyppypaikka löytyi Sahan koulun edustalta, jossa oli sopivan kimmoisa polku. 89. Uusi nousu alkoi 90-luvulla. Käydään katsomassa, että siitä se on tästä takaisin. Joo. Ihan viimeisille metreillä. Ei lupaukseksi. Näin se. Paikalle menee somme. Se menee Maijalle. Joo, terveisiä. Du springer fortfarande, märkte jag. Jo, det är bra. Kan man nu kalla det till springande? Nej, du orienterar fortfarande. Det kan... Sitten se on niin kova päinen kuin äitinsä. Kanssa me nähtiin. Kyllä. Ja saatat vielä... Minä suosittelin. Talvi sotakin Helsingissä, että harjoitellaan sitä tästä kaupunkiasujista järjestöistä. Tuli vaan tämmönen tilaisuus silleen mukavilla ehdoilla siellä. Mutta ehkä sitä joutuu palaamaan järjestöön vähän kuitenkin. Käykää herättää se Jari. Käytiin tuosta Riihimäen Hyvinkään välistä yhdeltä hakkuutyömaalta keräämässä sunnuntai-aamuna vai lauantai-aamuna mentiin ja hämärissä tultiin sieltä kuorman kanssa ja sitten tonne Salosen latoon vastattiin. Joo, sinnehän niitä vietiin, joo. Kyllä. Padasjoelta käytiin hakemassa. Niin, oliko se nyt sitten 4 vai 5 nelosuudella? Niin. Että kotodotella Jauheisen Petti ja vaihto. Herranjestas, se tulee jo.